Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja Urpon joulukalenteriin. Ja tänäänkään ei aseteta limaa ihan turhan korkealle. Limaa voidaan asettaa korkealle, mutta ei rimaa. Ja meillä on tässä cream crackereita. Otetaan niitä nyt vaikka 3 kappaletta tuosta aluksi. Ja näistä sitten rakennetaan meidän tämän päivän suupalat. Ja meillä on tässä kavlin pikkelsiä voileivälle. Tämä on erinomaiseksi todettu. Ja sitä laitetaan 2 ainakin. Noin. Ja. Sitten meillä on tässä tämmöistä Lidlistä ostettua Blue Faux Creamy Aromatic homejuusto, niin sitä laitetaan tuohon yhdelle tuommoiset pienet nokareet. Ja siihen sitten laitetaan myös, käy hyvin tämä viinirypäle, niin varmaan sen kanssa tuolla lailla. No, pistetään toinenkin sinne. Tehdään tämmöinen taiteellinen vaikutelma, pistetään se pystyyn. No ja sitten meillä on köyhän miehen maksapateita, eli maksamakkaraa. Sehän on jouluaikaan suosittua, niin siitä otetaan ja pistetään siitä tuommoinen pala tuohon tuolle noin. Kaunis kuin mikä. Kyllä Urpo tämän homman hallitsee. Ja tälle viimeiselle sitten tälle laitetaan vähän voita. Noin. Ja laitetaan silkki maksamakkaraa tuosta. Noin. Ja leikataan tämä tuosta. Noin. Tässä tulee mukavia sekoituksia. Ja näin meillä on 3 nättiä suupalaa saatiin siitä aikaiseksi. Ja pistetään tuo homejuusto purkkiin noin. Ja tuokin tosta ja tämäkin laitetaan tuonne hyllyyn talteen ja tästä me tehdään tämmönen hieno ja siitä saadaan sitten napsastua sopiva kuva tähän meidän videolle. Pistetäänpäs tuohon noin oikein, että tulee, oho, tulee oikein. No eihän se nyt pysy. Joo, ja sitten maistetaan. Maistetaan ensiksi tämä homejuustojuttu. Aika hyvää. Aika voimakasta homejuustoa, mutta suosittelen. Ja maistetaan tätä. Maksamakkara on ihan ok ja viinirypäle tuo tähän semmoisen pikantin lisäyksen. Ja maistetaan vielä tämä, missä on tätä kavliakin. Kavli käy maksamakkaran kanssa oikein hyvin. Semmoinen oli Urpo joulukalenteri tänään. Tuu huomenna katsomaan. Huomenna tehdään ehkä jotain muuta. Heippa!